olin silloin ihan pihkassa mun luokkalaiseen Pekkaan. Hetkonen, taas Pekka. Miksi musta tuntuu, että tässä on nyt ollut tosi monta kertaa Pekkaa ja kukahan tää nyt on, kun kaikki puhuu tästä samasta henkilöstä? Joku juttu siitä on, että kaikki tykkää Pekasta. Mä tykkään tosi paljon ystävänpäivässä. Se on jotenkin niin sulonen juhla. Kaikkialla on vaan sydämiä ja vaaleanpunasta. Jännä kyllä, kun mä en tykkää vaaleanpunaisesta, mutta tässä tapauksessa se menee. Suklaata, ystäviä ja rakkaita. Tällä videolla mä aion kertoa omia ja teidän ystävänpäivätarinoita. Te laitoitte niitä mulle pikkusen aikaa sitten Instagramiin. Ja muuten, jos ette seuraa mua Instagramissa, niin @sessunen löytää. Mä päivitän sinne päivittäin mun arkea ja kerron muun muassa mun tavoitteista ja rutiineista. Joten jos kiinnostaa enemmän nähdä, että mitä mun joka päivä sen arkeen kuuluu, niin kannattaa ehdottomasti ottaa seurantaan. Ystävänpäivä koulussa. Se on aina hauskaa, jos koulussa tapahtuu jotain spessua, koska välttämättä ne kouluviikot ei ole aina kaikista mieluisimpia, mutta sitten jos on joku pieni erikoisjuttu siellä sun täällä, niin se antaa sellaista mukavaa energiaa, että jee, täälläkin tapahtuu joskus jotain kivaa. Mä oon kuullut erilaisia juttuja, mitä ihmisillä on tapahtunut kouluissa ystävänpäivän aikana, ja mä aion nyt kertoa näistä teidän tarinoista esimerkkinä muutaman. Ystävänpäivä postilaatikko. Ja yksinkertaisuudessaan luokassa tai käytävässä on siis postilaatikko, mihin voi jättää ystävänpäiväkortteja tai vaikka rakkauskirjeitä. Meidän koulussa oli tapana tehdä sellainen ystävänpäivä postilaatikko, johon sai laittaa kortin kenelle vaan. Jokainen luokka teki oman laatikon ja ne vietiin käytäville. Ystävänpäivänä laatikot aina avattiin ja kortit sitten jaettiin. Itse olin poissa yhtenä ystävänpäivänä, koska olin kipeänä. Opettaja oli sitten sanonut mulle luokalle, että tehkääpä kortti mulle ja toivottakaa paranemisia. Voi ei mitään, jotenkin sulonen opettaja. Mun isosisko haki mun kortit koulusta ja toi ne mulle. Niitä oli ihan järjetön kasa. Ja no, melkeinpä kaikki oli nopeasti hutastuja paperille tehtyjä lyijykynällä kirjoitettuja pika-pika-kortteja. Ajatus on kuitenkin tärkein ja aivan ihana juttu, mitä sun opettaja teki. Toi on todella todella sulosta. Seuraavana, halisydän. No, meillä oli joskus kolmosluokalla ystävänpäivänä sellainen juttu, että kiinnitettiin naru sellaiseen paperisydämeen, joka laitettiin kaulaan. No, sitten kun joku halasi sua, niin piti kirjoittaa oma nimi, niin se sydän oli täynnä niitä nimiä. Ja meidän koulussa oli tällainen halisydän. Mun mielestä tää idea on todella todella sulonen. Toki olisi ollut kiva, kun useampi olisi uskaltanut halata. Mä muistan yläasteella meillä oli myös nämä halisydämet ja mä saatoin haluta yhdeltä tietyltä henkilöltä halin. Ja uskokaa tai älkää, mä sain kun sain hänen nimensä siihen sydämeen, mut en kyllä sitä halia. Musta tuntuu, että joku mun kavereista oli vaan ehdottanut, että mitä jos kaikki kirjoittaa nimen toisensa paperiin, niin näyttää, että me saatiin tosi paljon haleja. Vaikka todellisuudessa kukaan ei halannut toisiaan, me vaan kirjoitettiin nimet ja jotain viestejä niihin papereihin. Tässä meni kyllä vähän nyt idea tästä koko jutusta mun mielestä. Onhan toi kuitenkin aika hauska ystävänpäiväperinne, mitä kouluissa joskus on. Kaveritarinoita. Tutustuin yhteen mun parhaista kavereista vahingossa uudestaan. Suunnilleen vuosi sitten, aina ennen mun soittotuntia, oli vähän nuorempien ryhmätunti. Ja siellä ryhmässä oli mun mielestä yksi tosi cool tyyppi. Oltiin joskus useampi vuosi sitten samalla synttäreillä ja juteltu vähän sen jälkeen. Tiesin hänen nimen ja tunsin hänen serkun, jonka synttäreillä silloin oltiin. Ja yhdessä kohdassa näin, että hänellä oli ollut haitaren leirillä dinomaski, jonka takia ajattelin, että hän on vielä coolimpi. Olin viime kesänä menossa yhteen koniin ja yhden kaverini kautta pääsin WhatsApp-ryhmään, jossa oli paljon tähän koniin meneviä ihmisiä. Siellä sitten jotenkin yhden henkilön kanssa käy ilmi, että on samassa koulussa kuin hänen serkkunsa. Sitten hän vielä sanoi käyvänsä harrastuksessaan mun koulun viereisessä rakennuksessa. Siinä kohti on melko varma, että hän on just se cool tyyppi, ja kysyin, mitä hän harrastaa. Hän vastaa, että haitarin soittoa, ja kysyin sitten suoraan, ootko sä... Hän säikähtää vähän ja miettii, että mistä tiedän, mutta sitten kerron kuka on ja sitten hän muistaa mut. Mentiin sitten sinne koniin yhdessä ja oltiin muutenkin tosi paljon yhdessä kesän aikana esim. Lintsillä, toisessa konissa ja haitarileirillä. Sain ihan huikean kaverin, jolla on samat mielenkiinnon kohteet ja mahtava luonne. Siis se on jännää, miten voi siis saada kavereita vaikka mistä tilanteesta. Sä et ikinä voi tietää, että milloin tulee sellainen tilanne, missä sä niinku tapaat sun uuden parhaan kaverin tai jotain. Ei voi tietää, vaikka seuraava kadulla vastaan tuleva henkilö olisi sun uusi bestis. Musta tuntuu muutenkin, että tää tarina on hyvä esimerkki siitä, että kannattaa vaan rohkeasti puhua ihmiselle, kelle haluu puhua, koska ikinä ei voi tietää, mitä siitä tapahtuu. Ja aasinsiltana itse asiassa tää seuraava tarina vaan vahvistaa tätä esimerkkiä, minkä mä just sanoin. Oltiin oltu koko yläaste samalla luokalla Matildan kanssa,
nimi muutettu, mutta ei ikinä kuitenkaan oltu puhuttu toisillemme. Olen koko yläasteen halunnut tutustua Matildaan, mutta en tiennyt, että miten. Matilda vaikutti tosi kivalta ja mä asuttiin samalla suunnalla. Joskus 8-luokan keväällä näin, että Matilda on yksin välkällä, koska sen kaverit ei ollut koulussa. Mäkin olin silloin yksin välkällä. Päätin, että tää on mun tilaisuus mennä juttelemaan sille. Sanoin jotain, moi! Mä oon huomannut, että asutaan samalla suunnalla, niin mentäisikö tänään samaa matkaa kotiin? Siitä lähtien ollaan joka päivä menty samaa matkaa koulusta kotiin ja kodista kouluun. Tämän tarinan opetuksena on se, että kannattaa ihan rohkeasti mennä juttelemaan uusille ihmisille, vaikka se jännittäisikin. Ei voi ikinä tietää, miten ihana ystävyys odottaa ihan nurkan takana. Ja juurikin näin se on. Eli nyt jos joku siellä miettii, mä niin haluaisin puhua yhdelle tyypille. Puhukaa! Mikä on pahinta, mitä vois käydä? Se ei haluakaan puhua. Kiusallinen tilanne. Mä häiritsen. Ja olisiko se niin paha, ettei kannata puhua ja mahdollisesti saada hyvää keskustelua tai vaikka uutta ystävää? No ei. Olis se musta kyllä vähän. Tutustukaa siis rohkeasti uusiin ihmisiin, vaikka se jännittäisi. Muistan vieläkin, kun mun nykyinen paras kaveri aloitti samassa päiväkodissa ja sanoin jollekin mun toiselle kaverille, että toi uusi tyttö vaikuttaa niin kivalta. Ollaan oltu kavereita nyt 10 vuotta. Yllätykset. Siis yllätykset on aivan ihania. Mä rakastan yllätysten suunnittelua ja tehdä niitä muille. Se on aivan parasta. Se on niin kivaa. Ja mä oon semmonen herkkis, että jos joku ikinä tekee mulle minkään yllätyksen, niin siis mä purskahdan itkun ihan heti. Mä muistan kerran mun äiti synttärinä laittoi mulle aamulla kroisantin ja jotain herkkuja pöytään. Ja se oli mun mielestä niin liikuttavaa, että mä vaan itkin hysteerisesti, kun mä mietin, että mitä joku on tehnyt tämän ihanan yllätyksen. Ja tässä yksi tarina, miten joku teistä yllätti äitinsä, ja tää oli mun mielestä jälleen tosi tosi ihana tarina. Olin kerran mun ja mun kavereitten kanssa meillä ja ajateltiin tehdä mun äidille ystävänpäivä yllätys ennen kuin se tulee töistä. Sitten me siivottiin, tiskattiin ja ajateltiin, että laittaa vielä sen lempimusat soimaan. Sitten mun äiti tuli kotiin ja oli vähän yllättynyt ja tietty tykkäs. Jos joku olisi tehnyt mulle tollasen yllätyksen, niin se olisi ollut kyynelmeri, sillä itkulle ei olisi ollut loppua. Jos teillä on jotain hyviä tarinoita yllätyksiin liittyen, niin kommentoikaa niitä alas. No niin, nytten se, mitä varmaan suurin osa tämän videon katsojista on odottanut, eli ihastustarinat. Tässä on nyt teidän, mun seuraajien ihastustarinoita, mitä te kirjoititte. Mulla olisi ihastumiseen yksi tarina. Tää tapahtui noin vuosi sitten, kun mä olin koulussa. Meillä oli tullut uudet paikat meidän luokassa ja istuin mun ihastuksen vieressä. Se jutteli mulle kaikkea ja mulla oli ihan sikana perhosia vatsassa. No sit seuraavana päivänä oli ystävänpäivä. Se toi mulle sellaisen suklaarasian, missä luki lapulla hyvää ystävänpäivää, ja meidän ope huomasi sen. Ja oli ihan silleen, muistan ton hetken vieläkin. Mun sen hetkinen ihastus jutteli yhden mun luokan tytön kanssa. Mä olin siis siinä vieressä ja kuulin kaiken, mitä ne puhui. Ja se päätti kysyä siltä mun ihastukselta, että ootko sä ihastunut kehenkään? Ja hän vastasi, no joo, oon mä tohon. Sit rupesin hymyillä ja kerroin siitä mun kavereille myöhemmin. Me tehtiin kunnon salaliittoteoriat, että miksi asia on näin, ja siitä pari päivää eteenpäin mun kaveri kysyi mun tietämättä siltä mun ihastukselta. Ootko sä oikeesti ihastunut? En. Kuin niin? Miksi et sanoit nimen? Se oli läppää. Että harmittaa edelleen, ja voin vaan kuvitella, mutta musta vähän tuntuu, että tällä sinun aikaisemmalla ihastuksellasi taisi mennä puvupöksyyn, ja se ei ihan uskaltanut myöntää, miten asia on. Tietenkään en ole ollut kärpäsenä katossa, joten en tiedä, mutta se vähän vaikuttaa siltä. Olin yksi päivä menossa mun kaverille, sanotaan vaikka Liisaksi, ja Liisa asuu rivitalossa. Liisan naapurissa asui mun sen aikainen ihastus, ja menin sitten Liisan ovelle. Koputan oveen, eikä kuulunut mitään. Mä ajattelin, että Liisa on vielä kaupassa, ja kävelin ovesta sisään reippaana, ja ihmettelin, miksi talo näyttää niin erilaiselta. Samalla hetkellä, kun lähden juoksemaan olkkarista kohti ovea, niin tämä mun sen aikainen ihastus, sanotaan vaikka Juuso, tuli koulusta kotiin ja ihmetteli. Selitin sitten tämän tilanteen ja soitin Liisalle. Liisa oli oikeasti vielä siellä kaupassa ja Juuso pyysi mua sitten juomaan teet ja vähän nauraskeli mulle, että miten en ollut tajunnut, että olin väärässä talossa. Ootin siinä sitten niin kauan, kunnes Liisa oli kaupassa. Tämä olisi voinut vaikka olla kuinka epämukava tilanne, mutta tässä kävi loppujen lopuksi tosi hyvin. Seuraavaan tarinaan. No, yksi poika tuli mulle Snapissa ja kysyi, kenestä tykkään. Valehtelin ja sanoin, että Jarmosta. Nimi on vaihdettu. Vaikka oikeasti tykkäsin tästä henkilöstä, kenen kanssa viestitteli. Pari päivää eteenpäin niin sanoin, että valehtelin ja tykkään oikeasti jostain toisesta. Jolloin vaikkapa Pekka, nimi vaihdettu, niin tenttas, että kuka se on? Kerroin tunnin jankkauksen jälkeen ja Pekka sanoi, että hän pitää myös minusta. Tässä on nyt joku tarina. Olin siis tällöin 6-vuotias eli eskarissa. Olin silloin ihan pihkassa mun luokkalaiseen, Pekkaan. Nimi muutettu.
Hetkonen, taas Pekka. Miksi musta tuntuu, että tässä on nyt ollut tosi monta kertaa Pekkaa, ja kukahan tää nyt on, kun kaikki puhuu tästä samasta henkilöstä? Joku juttu siitä on, että kaikki tykkää Pekasta. Ja minähän reippaana pikkutyttönä menin sanomaan Pekalle. Mä tykkään susta. Ootko sä tosissas? En tietenkään oo tosissani. Mitä sä nyt semmoista menit luulemaan? Ja hän alkoi nauramaan. No, Pekka alkoi sitten levitellä tätä koko koululle ja sai kuulla siitä vielä ekat pari vuotta. Ja mulla vieläkin vitsalaan siitä, että tykkäisin Pekasta. Mutta joo, ollaan vieläkin kavereita hänen kanssaan. Nyt on kyllä nolo tarina liittyen mun ihastukseen. Eli siis mun ihastuksen nimi on nyt vaikka Kari ja sovitaan, että mä oon Bertta. Olin ihan pihkassa tähän henkilöön ja yhä, mutta en enää niin paljon. Ja siis yhtenä päivänä päätin olla supernolo ja juosta sen Karin perässä koulun jälkeen kotimatkalla. Olin siis huomioikaa 7V. Huusin täysiin. Mä en tunne sua! Monta kertaa. Silloin ei nolottavat, mutta nyt kun ajattelen sitä, kuolen sisältä joka kerta. Se on jotenkin ihailtavaa, miten pienenä ei niin kuin tajua, että jotkut asiat ehkä on sellaisia, mitkä saattaa olla noloja. On jotenkin paljon rohkeampi niissä asioissa, mitä tekee. Ja se voi olla, että myöhemmin sitten nämä asiat kostautuvat ja se on sitten se joku juttu, mikä pitää sua yöllä valveilla, kun sä mietit sitä noloa tilannetta, mutta siitä huolimatta hyvä pikkuset, kun ootte niin rohkeita. Tähän itse asiassa oma tarina. Mä muistan joskus, kun mä oon ollut ehkä 8-vuotias. Mä olin kävelemästä koulusta kotiin ja sitten tien toisella puolella oli jotain mun luokkalaisia. Ne muut siinä jotain kikatteli ja naureskeli, kunnes sit yksi kääntyy ja kysyy multa kysymyksen. Alaks? Mä katoin hetken aikaa ja en vastannut mitään, kävelin vaan pois. Mun mielestä oli ihan kauhea tilanne, mä olin hyvin vaivaantunut ja mä vaan halusin äkkiä pois, niin sitten mä lähdin pikakävelemään siitä karkuun ja kotiin. Joo, siinä oli näitä ystävänpäivätarinoita ja tässä kohtaa mä haluan vaan toivottaa ihanaa ystävänpäivää kaikille. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin muistakaa jättää tykkäys sekä painaa kanavan tilausnappulaa ja kelloa sen vieressä, niin te ette missaa yhtäkään uutta videota. Kiitos kun katsoitte ja se olisi seuraavan videon pariin. Moikka!